Terve! Minä olen Jukka Köngäs ja toimin valmennuskurssiorganisaation pääkouluttajana. Onko tavoitteenasi kauppakorkea ja kauppatieteiden maisterin tutkinto? Käydäänpä läpi muutamia asioita. Mitä kauppatieteiden maisterit työelämässä oikeastaan tekevät? Tässä muutamia esimerkkejä mahdollisista työtehtävistä. Ekonomin keskipalkka on noin 4 500 euroa kuukaudessa ja vastavalmistuneidenkin lähes 3 000 euroa kuukaudessa. Kiinnostuitko? Me autamme sinua saavuttamaan tavoitteesi. Miksi sinun kannattaa valita ekonomivalmennus? Ensimmäiset kurssit pidettiin jo vuonna 2001 ja me keskitymme ainoastaan kauppatieteiden valmennuskursseihin. Kyseessä ei ole yksi kurssi muiden joukossa. Valmennuskurssin laadun kannalta opettajat ovat avainasemassa. Kaikilla opettajillamme on aikaisempaa opetus- ja koulutuskokemusta. Ja heillä on luonnollisesti ylempi akateeminen korkeakoulututkinto opettamastaan aineesta. Tulokset puhuvat puolestaan. Yli 75% kurssilaisistamme saa haluamansa opiskelupaikan. Riittävä oppituntien lukumäärä asiantuntijaopettajan johdolla. Pidämme myös säännöllisesti välikokeita, jotka valmentuvat itse pääsykoetilanteessa. Hyvän valmennuskurssin ei tarvitse maksaa yli 1000 euroa ollakseen laadukas. Kurssiin kuuluu myös takuu. Jos et syystä tai toisesta saa haluamasi opiskelupaikka, pääset seuraavana vuonna kurssille itseopiskelumateriaalihinnalla. Ekonomivalmennuksen valmennuskurssi auttaa sinut selviämään voittajana kauppatieteiden pääsykokeesta. Ja ensi syksynä olet uusi kauppatieteiden ylioppilas.